Mä vedän intron tässä ja hengittelen rauhassa sillä väliä. Mä esittelen, mä heitän sut sitten suoraan suden suuhun. Loistavaa. Heipä hei, oikein paljon tervetuloa taas uuden Edcast-podcastin pariin. Tää on podcast, jota hostaille minä, Pesosen Eetu, kiinnostavien, minua itseäni aidosti kiinnostavien vieraiden kanssa. Ja tänään meillä on luvassa vieras, jota on toivottu todella paljon. Mennään siihen ihan kohta, mutta ennen sitä ne pakolliset räpit. Tää podcasti on katsottavissa YouTuben puolella, kuunneltavissa kaikissa kuuntelupalveluissa, kuten Spotifyssa, Googlen sekä Applen podcasteissa, kuten aina ennenkin. Ja moni varmasti tuntee päivän tyypin tai on ainakin sitten törmännyt siihen pikkukuvaan siellä YouTuben puolella. Nimittäin, jos sä ikinä kattelet yhtään matkailuvideota, niin YouTuben algoritmit osaa kyllä suositella todella nopeasti sitten sulle sitä saman aiheesta sisältöä, vielä jopa sun omalla kielelläsi. Ja nämä videot on jo trendannut vuosia, nämä matkailuvideot, jostain syystä se on tosi kiehtovaa katsoa siellä omassa kodissa sateisena lokakuisena iltana, kun muut matkustelee ykkösluokassa tai businessluokassa ympäri maailmaa ja esittelee, miltä se näyttää. Ja ehkä tämä on se avain siihen, miksi matkailukontentti kiinnostaa. Se on jotain sellaista, mihin kaikilla ei ole pääsyä tai sieltä haetaan inspiraatiota. Mä rakastan matkustelua ja lentokentällä hengailua ja tämä maailma on tosi lähellä sydäntä. Tykkään seurata sitä tosi paljon ja yhtiä parhaimpia televisiosarjoja on muun muassa Australian rajalla ja nämä muut vastaavat, missä on kiva katsoa, miten ne aasialaiset yrittää tuoda maahan kaikkia laittomia asioita ja jää aina kiinni siitä. Mutta se ei ole se, missä me ollaan puhumassa tänään, vaan me ollaan puhumassa tänään meidän vieraan kanssa Tapio. Nimittäin Tapio on the move, yli 60 000 tilaaja kanava YouTubessa. Terve Tapio! Terve, terve! Mitä sulle kuuluu? No ihan hyvä, kiitos, että tässä ollaan vähän niin kuin kaikki suomalaiset 2020 vuonna opetellut vähän uusia juttuja, niin uudet tuulet puhaltaa, mutta kaikkinensa niin oikein hyvä kuuluu. Sä oot monille tuttu lentävänä tubettajana ja sä et lennä vaan niin kuin turistimielessä aina, vaan sä olet itsekin lentäjä. Me tullaan siihen ihan kohta lisää, mutta sä kerrot, että sä oot kärsinyt tässä ihan samalla tavalla kuin kaikki muutkin. Sekin on hyvin mielenkiintoista. Sun ala, missä sä oot ollut töissä, niin on kärsinyt varmaan eniten tässä koronan aikana. Mutta ennen kuin me mennään siihen sen enempää, niin on varmasti tyyppiä, jotka ei tunne sua tai ikinä edes kuullutkaan Tapio on the Movesta, niin haluatko tiivistää Tapio on the Movin jollekin semmoiselle, jolle sun pitäisi nyt myydä se sun kanava, että hei, kuka mä oon? Joo, eli mä oon Tapio, mä oon 37V ja liikennelentäjä, 10 vuotta lentänyt ammatikseni matkustajaliikenteessä Euroopassa ja sitten viimeiset se viitisen vuotta niin aktiivisemmin tehnyt sitten YouTubeen sisältöä omasta lifestyleista ja lentämisestä, matkailusta ja sitten nyt viimeisten parin vuoden aikana ehkä enemmän siihen niin kuin lentämisen syövereihin, aerodynamiikkaan ja muuhun, niin tämmöinen niin kuin ilmailumatkailukanava, vähän veneilyäkin löytyy sieltä. Semmoiset harrastukset, veneily. Veneily on, se on hieno niin. Ja kallis harrastus kyllä. No se voi myöskin olla hirveän kallista, mutta mä oon löytänyt semmoisen sopivan omalle budjetille semmoisen kivan pikkuveneen, niin se on kyllä kivaa ihan. Mikä tahansa, mikä kelluu veden päällä, niin toimii oikein hyvin. Mikä sai sut aloittamaan sun kanavan tubessa aikoinaan? Oliko se, sait se inspiraatiota muista vai oliko se silleen, että hei, joku sanoi sulle, että miksi et kuvaisi? Joo, siis se lähti aikanaan siitä, että kun mä olin yö pari vuotta lentänyt ja ympäri Eurooppaa sitten hotelleissa viettänyt aikaa ja sitten tuli ihan siis semmoinen tylsyys tavallaan itselle, että ei tiennyt oikein, mitä siellä tekee siellä kohteissa, niin tuli sitten, että haluaisi tehdä jotain tai jotain aktiviteettia itselle, niin mä aloin seuraamaan YouTubea aika paljon, koska ei ne telkkarisarjat silloin vuonna 2011-2012 niin ollut mistään Netflixissä katsottavissa niin kuin Puolassa tai Romaniassa tai Ranskassa, niin sitten se YouTube oli se alusta, mistä mä aloin sitten seuraamaan eri vloggaa. Ja sitten mä olin joku vuoden verran ehkä seuraillut, ja Casey Neistat nyt ehkä ensimmäisenä semmoisena, mitä alkoi niin kuin suunnitellisesti ja säännöllisesti seuraamaan, niin sitten itselle tuli fiilis, että haluaisi itsekin tehdä ja lähinnä siitä, että kun matkustaa niin paljon, niin jäisi sitten niin kuin muistoja näistä paikoista, missä sitten on käynyt, niin, niin siitä mä aloin niin kuin tekemään. Ja vuoden verran kuvasin niin kuin ihan itselleni, etten julkaissut YouTubessa ollenkaan, vaan oli niin kuin omalla koneella ja niin päin pois ja siitä se sitten lähti. Miten sä löysit editoinnin salat? Oliko se ihan vaan, että lähtee kokeilemaan ja katsoa ja sitten minkälaista palautetta tulee? Vai oliko se jotain sellaista, mitä sä oikein harjoittelemalla harjoittelet, että sun tavoitteena oli tuottaa? Sulla on kuitenkin tosi korkealaatuista kontenttia.
No joo, siis se oikeastaan se editointi oli yksi niinku semmoisista niinku mielenkiintoisimmista asioista, mikä niinku koukutti mut kuvaamaan ylipäätänsä, että mun mielestä se editointityö itsessään on hirveän mielenkiintoista ja siinä niinku kokeillaan niitä rajoja, että minkälaista sisältöä pystyy sitten itse tuottamaan. Et alkuun niin mä kattelin aika paljon just muiden vloggaajien sisältöä ja sitten aloin ihan Googlella etsimään, että miten tuommoinen joku tietty transitio tai joku juttu, että miten se tehdään ja sitten aloin niinku itse sitten askartelemaan ja opettelemaan ja paljon katsoin tutoriaaleja netistä, että miten sitten milläkin softalla mikäkin onnistuu. Sä mainitsit, että toi lähti osittain myös siitä, toi videointi innostus, että oli vähän tylsää siellä, että sä niinku kattelit sit YouTube-videota, niin onko se oikeasti niin tylsää sit olla niissä kaupungeissa? Rupeeko ne tulee vähän liiankin tutuksi tai jotain, koska mä aina mietin sitä, niin kun mä itse matkustan jonnekin, että kuin siistiä, että mä oon pääsemässä tänne kohteeseen, jota mä oon ottanut vaikka vuoden, että mä oon varannut tämän loman. Sitten mä mietin sitä henkilökuntaa, joka saattaa ravata sitä väliä useamminkin, että onkohan niillä tylsää vai mikä tekee paikasta tylsän tai reissusta? Onko se pituus, että sä et pysty ehkä rentoutumaan täysin vai mitä asiat siihen, mitkä asiat vaikuttaa? Ehkä se on se kombinaatio, että me kuitenkin niin me tehdään töitä ja työpäivät voi olla niin kuin aika pitkiäkin, että sitten siellä kohteessa ei välttämättä ole sitä aikaa niin hirveästi sitten niin kuin käydä katsomassa paikkaa ja tutustua. Tietenkin kun on uusi kohde, niin sitten löytyy mielenkiintoa vähän enemmän, mutta omia suosikkikohteet, missä on paljon viettänyt aikaa, Nizza ja Firenze, niin Firenzessäkin, niin jos vuoden sisään käy 20 kertaa, niin sitten se on niin kuin tavallaan, että se on jo nähty ja siinä on se tavallaan se niin kuin hohto on pikkusen kadonnut, että siitä tulee vähän arkipäiväisempää. Plus sitten, että kun siellä on sen niin kuin tietää, että mä tuun 3 päivän päästä uudestaan tänne ja sitten ulkona vähän sataa vettä tai ei ole vaan fiilistä lähteä silleen niin kuin liikkeelle. Niin, ja sitten kun siellä ei ole välttämättä sitten muuta tekemistä, kun kaikki ystävät ja sukulaiset ja kaverit on sitten Helsingissä, niin sitten niin kuin jotakin tekemistä keksii, niin sitten mulle se oli näiden videoiden ensin katsominen YouTubesta ja sitten itse tekeminen. Onko se yksi näistä hommaa sitten kuitenkin loppuviimeen? No siis kyllähän se voi olla ja varmasti valtaosa ajasta onkin, mutta sitten siinä tavallaan tulee se sitten sosiaalinen aspekti sieltä niiden kommenttien ja niiden kautta, mutta on siinä niin kuin aika paljon semmoista niin kuin yksinäistä puuhastelua tuolla sitten maailmalla myöskin, että se on semmoinen vähän kaksipiippunen juttu. Vähän riippuu myöskin, että minkälaisella porukalla on liikenteessä. Joskus on sattunut, että on niinku miehistössä muutenkin ihmisiä, jotka niinku tykkää tuommoisesta somejutusta, niin sit se on niinku aika helppoa lähteä niinku kimpassa niinku tekemään jotain. Okei, eli se tavallaan se työporukka määrittää aika paljon myös sitä niinku sen layoverin, eli sen ajan kun olette siellä, niin sitä niinku tunnelmaa. Joo, siis ehdottomasti jokainen on yksilö ja miten henkilökemiat toimii ja sitten ja jotkuhan lähtee ihan niin kuin sillä fiiliksellä, että haluavat olla rauhassa ja rentoutua ja lukea kirjaa ja näin. Et se riippuu tosi paljon sit porukasta ja niin päin pois. Joskus on niin kuin tosi huikea lauma, että ollaan 5 päivää kimpassa ja ollaan tosi aktiivisia ja joskus on sitten, että vähän ollaan rauhakseltaan ja se riippuu ihan siitä, että edellisessä lentoyhtiössä, missä mä olin Saksassa töissä, kun aloitin uran, niin meitä oli niin 800-900 lentäjää ja 2000 matkustamahenkilökunnan kollegaa, niin sieltä löytyy niin kuin aika montakin erilaista persoonallisuutta sitten, niin joiden kanssa klikkaa paremmin kuin toisten kanssa. Monessako eri lentoyhtiössä sä oot ollut sitten töissä? 2. Eli mä siis aloitin urani 2010, niin muutin Müncheniin ja olin Lufthansa Citylinella, eli tämän Emo Lufthansan tytäryhtiössä töissä 6 vuotta ja sitten vaihdoin CityJetille, mikä on irlantilainen yhtiö, joka tuottaa alihankintapalveluina sitten lentoja isommille asiakkaille. Eli suomeksi sanottuna mä olin sitten Tukholman asemapaikassa töissä viimeiset 3 vuotta kapteenilleen sitten SAS:n reittiverkostoa. Toki työnantajan oli tämä irlantilainen firma, mutta aika tyypillinen alan kuvio kuitenkin. Eli sun piti aina lähteä Suomesta sinne Tukholmaan, jotta sä pystyit edes aloittamaan nyt sen sun työvuorosi siellä. Onko se raskasta? No ei se, sanotaanko näin, että ei ja on, mutta mulle itselle henkkohtaisesti ei, koska mä viimeiset 2 vuotta reissasin Münchenistä käsin sitten Helsinkiin ja se Helsinki-Tukholma toimii paljon paremmin. Lentoja on paljon enemmän, lentoaika on lyhyempi, että se yhteys Suomeen on aika hyvä ja se ilmassaan siinä ei olla kuin se 3 varttia, että monet on sitä mieltä tai kysyneet multa, että onko se kuinka raskasta ja niin päin pois, mutta sitten Tampereelta esimerkiksi Helsinkiin, kun on muuttaminen töihin, niin se on kestoltaan se matka on niin kuin ihan yhtä pitkä. Mä menen kentälle ja siitä sitten lento
Arlandaan, ja sitten kun mä saavuin Arlandan kentälle, niin mä olin jo työpaikalla, että sieltä ei tarvinnut enää matkustaa sitten keskustaan, vaan mä menin vaan sitten miehistötilaan ja aloitin työpäivän siellä sitten. Totta, sitä miettii, että se on ihan totta, monethan käy ihan täällä Suomessakin, niin kuin vaikka just Turusta Helsinkiin tai toistepäin ja Tampereelle, niin sehän matka on ihan yhtä pitkä. Niinhän se on, kun se mittaa ajassa eikä kilometreissä, että jos sattuu olemaan semmoinen tilanne, että asuu Itä-Helsingissä ja käy vaikka sitten Espoon puolella töissä tai ihan kulkee autolla töissä ja niissä ruuhka-ajoissa, niin kauan kuin siinä ruuhkassa istumiseen siinä autossa menee kehä ykkösellä, niin sitten itse mä menin julkisilla töihin lentokentälle Helsinki-Vantaalle ja siitä sitten hyvin sutjakasti niin Arlandaan ja sitten mä oon siellä, että toki se kuulostaa siltä, mutta ei se parhaimmillaan jossain myötätuulessa, niin 32 minuuttia se ilmassaoloaika Helsinki-Vantaan ja Arlandan välissä, niin ei siinä hirveästi nokka tuhise sitten loppupeleissä. Kuinka paljon sä käytät sun omaa aivokapasiteettia tai sitä omaa niin kuin energiaa siihen noilla, vaikka tuollaisella työmatkalla sä mietit jotain asioita, tutkit sä ennakkoon, no millaiset kohan tuulet tänään on tai muuta, koska tämmöisiä mä oon niin kuin lukenut ja kuullut paljon tubesta, josta monet muut lentäjät saattaa tehdä. No se vähän riippuu, että jos mä oon menossa töihin tai olin menossa töihin, niin mä niin kuin otin tietty selvää, koska se niin kuin oleellisesti niin kuuluu tavallaan siihen tulevaan työpäivään myöskin, että on vähän, että minkälainen keli Tukholmassa odottaa, kun sinne päin on menossa. Ja sitten mutta paluussa sitten, kun oli kotiinpäin menossa, niin yleensä sitten vaan nukkui ja otti rennosti. Mutta sitten kun tapahtuu aina jotain niin kuin, tavallaan jostain niin kuin normaalista poikkeavaa, että vaikka jäädään odotuskuvioon odottamaan sitten, niin sitten heti ajattelee, että aina siellä on varmaan ruuhkaa tai huono keli tai onkohan siellä näkyvyys vähän heikompi ja tälleen. Että mä en aktiivisesti silleen ottanut etukäteen selvää, mutta sitten kun tapahtuu jotain tälleen, niin sitten ei sillä voi mitään. Aivot on heti niin kuin messissä, että nyt siellä on varmaan näin ja näin ja näin. Se on varmaan tuossa sun ammatissa aika yleistä ja heti etenkin kaikki sun lähimmäiset tuttavat varmaan tulee kysellä aina, kun tapahtuu jotain liittyen tähän, miksi me oltiin myöhässä tai miten tästä voisi välttyä, mitä mun pitäisi tehdä toisin tai mitä ne teki väärin? Joo, siis ilmailu on kuitenkin ja lentäminen semmoinen niin kuin ala, että se aiheuttaa fiiliksiä ja ihmisillä on paljon kysymyksiä ja se on semmoinen niin kuin aika hyvä ja helppo aihealue, että mistä pystyy lähteä sitten small talkia vetämään ja kaikilla on joku näkemys ja joku kysymys ja sitten se itsessään se ala on vieläkin ehkä vähän mystinen, mitä mä oon ehkä omalla YouTube-kanavalla onnistunut avaamaan, että mihin kaikki perustuu ja niin päin pois, mutta siellä on paljon sellaisia asioita, mitkä kiinnostaa ihmisiä sitten eri näkökulmilta, että onko se sitten lentoturvallisuus tai sitten se itse logistinen operaatio, sää ja kaikki tämmöiset, niin siinä on paljon mielenkiintoisia aspekteja kyllä. Sä just mainitsitkin, että sä oot puhunut tosi paljon sun omallakin kanavalla näistä asioista ja siellä jatkuvasti tulee semmoisia pieniä nippelitietoja, mitkä on tosi yllättäviä, mitä sä et sut tullut ajatelleeksi. Tosiaan se, että lentokone lähtee ylipäätään lentokentältä ja niin kuin kaikki se ennakkovalmistelu siihen pisteeseen, siihen, että se lähtee kiitoradalta ylös kohti sitä seuraavaa kohdetta, niin se on ihan järjetön se prosessi ja sä oot tosiaan sitä jakanut paljon, mutta miten, kuinka paljon sulle tulee kysymyksiä siihen, että miten minä pääsen lentäjäksi esimerkiksi? No se nyt tuntuu menemään vähän niin kuin riippuen taas niin kuin ehkä niistä lentokoulujen hausta ja muusta, niin menee vähän sykleissä, että välillä tulee enemmän kysymyksiä aiheeseen liittyen välillä vähemmän, mutta siis tulee silleen, että silloin tällöin aina kysytään näitä asioita ja itse olen niin kuin sanonut, että se kaikista suurin karsiva tekijä on ihmisillä se, että ei ylipäätänsä hae sinne kouluun, että itse karsii jo itsensä pois siinä niin kuin paperikarsintavaiheessa. Ihan normaalit ihmisiä mekin ollaan, meiltä vaaditaan vaan siinä koulutuksen tai siinä hakuprosessissa, niin tiettyjä ominaisuuksia katsotaan vaan massasta, että mitkä sitten tässä lentotyössä on hirveän tärkeitä. Ja sitten on tietty kova terveys pitää olla, tai kova terveys on väärin sanottu jo siinäkin, että normaali terveys, että ei meiltäkään niin kuin ihmeitä vaadita, ei ole mitään kuntotestejä ja niin päin pois. Sellaiset perussairaudet voi olla karsivia tekijöitä, mitkä on ehkä sitten niin kuin diabetes nykyisin jossakin määrin saatetaan sallia, en ole ihan varma, mutta silloin kun mä hain, niin se oli karsiva tekijä nyt, niin kuin esimerkkinä. Ja sitten koulussa pitää olla niin kuin perushyvä, mutta ei mikään laudaattorioppilas välttämättä. Et ihan normaaleja ihmisiä sinne haetaan, niin se ehkä on sitten se yllättävin asia, mitä sitten niin kuin lentotyöstä tai lentäjäammatissa haaveilevaa sitten niin kuin saa multa kuulla, että ei sinne niin kuin mitään ihmemiehiä silleen haeta. Minkälaisella pohjalla sä lähit sinne itse? Miten sä haitaisi sinne alun perin? Mistä se kipinä siihen lähti?
Joo, mä olin just kirjoittanut ylioppilaaksi, ylioppilaskirjoitukset oli päättynyt ja Helsingissä sitten niin hain töitä ja mä näin sitten netistä, että Finnair haki vuonna 2002, siis 18 vuotta sitten, niin maapalveluhenkilökuntaa, eli matkalaukkujen kärräämistä ja lentokoneiden kuormausta ja mä hain siihen ja pääsin ja oli tosissaan, ylppärit oli jo ohi, että lukion arvosanoihin ja lukion sisältö ei pystynyt enää itse vaikuttaa. Ja siinä vaiheessa mä kiinnostuin ilmailusta ja oli sille, että toi olisi kyllä aika makea homma toi lentäjän ammatti. Ja mulla on siis silmälasit ollut jo 25 vuotta ja mä luulin, että silmälasit on sitten niin kuin automaattisesti este ja en ollut ottanut asiasta niin kuin mitään selvää, kunnes sitten yksi kaunis päivä eräs sitten perämies kiersi konetta ja teki duunia ja hänellä oli silmälasit, niin sitten menin ja kysyin, että miten sitä menee, niin kuin, että sulla on lasit, niin ilmeisesti saa olla. Niin hän sitten kertoi, että tietyissä rajoissa niin tietty lasin vahvuus, niin se ei ole este. Ja mä otin asiasta selvää, huomasin ilokseni, että se ei ole mulle karsiva tekijä, niin sitten mä aloin ottaa asiasta vielä enemmän selvää ja selvisi, että armeija pitää käydä ensin ja mä kävin intin ja sitten pystyin hakemaan lentokouluun. Ja lukiopaperit esimerkiksi ihan niin kuin perus 8.2 tai 8.3 oli muistaakseni lukuaineiden keskiarvo. Matikka oli lyhyt matikka, koska ei silloin napannut aikana yläasteen jälkeen, että otetaan pitkä matikka. Niin lyhyt matikka, toki se sitten kompensoituu sille, että mulla oli hyvä, se oli 9 ja 10 oli sitten matikka, mutta pointtina, että se oli lyhyt matikka, että ei se pitkä matikka välttämättä tarvitse olla. Fysiikkaa luin yhden kurssin lukiossa, että mulla oli enemmänkin sitten historia ja liikunta oli se, mistä mä olin kiinnostunut lukiossa. Ja silti tähän ammattiin pääsi, että se on semmoinen niin kuin hyvä keskitason suorittaja, niin se riittää, niin kuin, että ei tarvitse olla mikään L:n suorittaja näissä jutuissa. Se on hurja miettiä, että tavallaan toi, jos on ikinä lentänyt, niin on lukenut yhtäkään lehteä, mikä on sijoitettu sinne lehden takataskuun tai niin kuin penkkiä takataskuihin, niin siellä on aina puhuttu ja jahkailtu siitä, että hae vaan niin kuin lentokoulu ja koko ajan tarvitaan, että lentäminen vaan kasvaa ja nyt me ollaan semmoisessa tilanteessa, missä se todennäköisyys sille, että sä niin kuin työllistyt, jos sä nyt oot semmoisessa koulussa, on ihan mitättömän pieni. Joo, siis nyt on mielenkiintoinen tilanne. Kukaan ei tiedä, mitä tulee tapahtuu seuraavaksi. Paljonhan on ollut puhetta, että justiinsa lentäminen kasvaa ja on kasvanut viimeisten 10 vuosien aikana ja sitten lentäjäpula iskee jossakin vaiheessa. Siitäkin on niin kuin jatkuvalla syötöllä ollut juttua. Siis se on itsessään lentäjäpula, niin se on aika vaikea termi, että mä väitän, että semmoista ei tule koskaan, koska ihmisillä löytyy mielenkiintoa kuitenkin ammattia kohtaan ja koko ajan koulutetaan lisää ihmisiä, mutta sitten mistä voi tulla pulaa ja onkin tullut, niin on sitten kokeneista lentäjistä. Kuitenkin sille kapteenijakkaralle, niin siinä pitää lentää aika pitkä aika ja sitä lentokokemusta ei vaan kerry millään muulla tavalla kuin sit itse lentämällä, niin siinä voi olla se pullonkaula aina silloin tällöin alalla. Nyt on tietenkin tämä hyvin mielenkiintoinen tilanne, että miten tämä ala lähtee sitten toipumaan. Kuitenkin fakta on se, että nyt kun ollaan kohta 9 kuukautta kärsitty tästä koronasta ja lentoliikenteen lukemat on niin kuin alle 10% siitä normaalista tai ennen koronaa olleista lukemista, mutta aika menee koko ajan eteenpäin. Että siellä jää koko ajan ihmisiä pois työelämästä sit luonnollisista syistä eläkkeelle tai sitten sairastumiset niin kuin lopettaa työuria lentäjillä kuitenkin joka vuosi, koska se kuuluu tähän ihan ihmisen elinkaareen. Ja varmasti jonkun verran myös kollegoita on, jotka on sitten todennut, että tämä ei olekaan ehkä sitten se juttu, että on lentänyt 10 vuotta, 20 vuotta ja on, että tämä riittää ja lähtee sitten jotain toista uraa luomaan. Niin siellä on myöskin semmoista luontaista poistuvaa, mutta toisaalta se on sitten suuri kysymys, että jääkö sitä ylijäämään sitten lentäjistä tämän kriisin jälkeen vai ei sitten, kun homma alkaa toimimaan. Tosiaan, niin kuin sä mainitsit, korona tuli ja pyyhkäsi koko ilmailualalta jalat alta. Siitä on nyt se reilu 9 kuukautta. Ja tämä on tietysti varmaan vaikuttanut lentävänkin tubettajan arkeen, kuten sinun. Kyllä. Haluatko kertoa, että mitä sulle sitten kävi, kun tämä korona iski? Joo, eli siis maaliskuussa 2020, niin 16. päivä maaliskuuta mä lensin viimeisen lennon. Silloin sinä päivänä, 16. päivä, niin Suomen hallitus ilmoitti, että nyt alkaa menemään niin kuin rajat kiinni. Ja tosissaan, kun mä oon Suomen ulkopuolella lentotyössä, niin mä lähdin sitten yhtä päivää aikaisemmin niin kotiin. Ilmoitin työnantajalle, että silloin 17. päivä, kun pitäisi vielä lentää Ruotsin ja Saksan väliä, että
mä menen nytten perheen luokse ja Ruotsista löytyy varmasti sitten kollegoita, jotka asuu Ruotsissa, jotka voi hoitaa sen homman ja loppupeleissä ne lennot itse asiassa peruttiin, mitä olisi pitänyt lentää, niin mä lähdin kotiin ja se oli oikea ratkaisu, koska sitten tosissaan rajoja alettiin laittaa kiinni ja lentoja perumaan ja sitten ei kukaan siinä vaiheessa oikein tiennyt, mitä tapahtuu seuraavaksi. Sitten siinä meni joku kuukausi, 5 viikkoa suurin piirtein, kun sitten tietin suomalainen tytäryhtiö, missä mä olin töissä, niin meni konkurssiin, kun sitten liikevaihto suli täydellisesti, että kun on alihankkija lentoyhtiö kyseessä ja asiakkaat peru omia lentoja, eli meidän tapauksessa SAS, niin ei siinä jäänyt enää mitään lennettävää. Ja firma teki sitten ratkaisut, että tytäryhtiö ajettiin sitten kaikki konkurssiin. Ja mulla meni sitten siinä työpaikka ja sen jälkeen mä oon tehnyt sitten muita juttuja tässä niin kuin kesän ja syksyn ja alkutalven aikana. Missä vaiheessa, kun sä olit ihan tuolla kentällä, missä sä näit ehkä ensimmäisenä sitä erilaisilla mailla ja kaupungilla varmasti oli erilaisia rajoituksia ja ihmisillä oli ehkä eri asteista stressiä, murhetta ja paniikkia aiheesta, niin missä vaiheessa sä ensimmäistä kertaa vaikka huomasit, että nyt tämä korona saattaa olla taas tämmöinen juttu, mikä vähän rajoittaa tätä, koska aikaisemmin meillä on ollut erilaisia, meillä on ollut lintuinfluenssaa, sikainfluenssaa ja muuta, mitkä on pelottanut tosi paljon. Mä en tiedä yhtään, että onko ne vaikuttanut näin vahvasti, että lentoliikennettä kellettiin rajoittaa. Niin missä vaiheessa sulla oli semmoinen, että sä eka kertaa aloit niinku murehtimaan tätä? No siis ensimmäisen kerran, kun kuulin koronasta ylipäätänsä, niin se taisi olla joulukuussa ja tammikuussa niin kuin vähän enemmän, mutta sitten kuitenkin on just mainitsemat lintuinfluenssat ja sikainfluenssat ollut jo aikaisemmin, mutta kun ne on rajoittunut vähän enemmän sinne Aasiaan, minne ne on, mistä ne on lähtenyt, niin mä nyt niin älyttömän huolissaan ollut, että varsinkaan oman työpaikan osalta, koska oli Euroopan liikenteessä, että oli sille, että tästä tulee varmaan kuoppa, mutta eihän niin kuin arvannut kukaan, että kuinka se istossa niin kuin laite ei ole ikinä laitettu ilmailun 100-vuotisessa historiassa, niin tälleen niin rajoituksia, mutta sanotaanko näin, että helmikuun lopussa mä kävin ihan lomalla niin Japanissa, Tokiossa, niin siinä sen niin kuin huomasi, että kun se lento oli niin kuin käytännössä tyhjä molempiin suuntiin suurin piirtein, että siellä ei ollut kuin kourallinen matkustajia, niin sitten se oli niin kuin, tavallaan niin kuin realisoitu itselle, että vaikka ei rajoituksia tulisi, mutta nyt on se matkustusinto, se on niin kuin kuollut niin kuin ihan täysin. Ja siitähän nyt ei mennyt kuin muutama viikko, niin sitten laitettiin niin kuin kaikki kiinni. Tavallaan mikä siinä oli yllättävää, oli sen muutoksen niin kuin nopeus. Sitten niin kuin muutamassa viikossa niin ihan semmoisesta seminormaalista ilmailusta niin mennään niin kuin täydelliseen niin kuin, liikenteen käytännössä pysähtymiseen. Et kun Finnairkin esimerkiksi muistaakseni helmikuun lopussa mainosti lisälentoja Los Angelesiin kesälle 2020 ja siitä meni joku 3 viikkoa, niin on täysin niin kuin rajat kiinni ja kukaan ei saa mennä mihinkään. Pääministeri sanoi, että nyt ei pidä matkustaa, että se niin kuin ammatti-ihmisetkin lentoyhtiömarkkinoinnissa on vielä 3 viikkoa aikaisemmin mainostaneet uusia reitteitä lisäyksiä lentoliikenteeseen, niin että se on ollut niin, kuin niin raju se pysäys niin lyhyessä ajassa. Et se on ehkä ollut semmoinen, mitä itse olen huomannut, koska olen ollut siinä alalla, että se ei ehkä sitten ne, jotka ei ole niin lentänyt aktiivisesti, niin ei ole ehkä huomannut tuommoisia juttuja. Että se oikeasti se oli niin kuin täys stoppi niin kuin hyvin lyhyessä ajassa. Miten sä näet? Milloin tämä voisi palautua normaaliksi? Palautuuko ikinä? No kyllä mä uskon, että palautuu. Tässä on niin kuin aika paljon semmoisia todella mielenkiintoisia pointteja, mitä ei välttämättä kukaan tiedä, että miten tässä käy. Yksi hyvin mielenkiintoinen aspekti on just tämäkin meidän etävideoyhteys, että nyt on kaikki pakotettu oppimaan etävideopuheluita ja asiakastapaamisia etänä. Ja sitten monet on ollut sitä mieltä, että nyt sitten se työmatkustaminen loppuu. Että ihmiset on huomannut, mitä hienoja juttuja tässä on, että voidaan olla kotona. Ja näinhän se varmasti on. Mutta sitten kolikon kääntöpuoli on se, että nyt kun tätä etänä on opeteltu tekemään, niin tätähän voi tehdä ihan missä vain. Marraskuun sateinen Suomi, niin onko tämä niin kuin hirveän houkutteleva paikka tehdä himasta etänä hommia, kun voit tehdä sitä aurinkorannikolla Espanjasta viikon verran. Sovit vaan duunissa, että sä oot etänä ja oot sitten Malagassa. Olettaen, että ei ole enää mitään koronaa ja rokotteet toimii. Niin tässä voi olla myöskin semmoinen tietynlaista niin kuin
uutta matkailua boostaava tekijä. Mä olin Levillä tuossa viikonloppuna, niin siinä oli yksi kaveri mukana. Sattumalta sattuttiin samalle lennolle, niin hänen ystävä oli sitten messissä, joka teki etätöitä viikon Leviltä käsin. Et ei ottanut lomaa, ei mitään, niin tuottavassa työssä koko ajan. Ja sitten 4 jälkeen menee rinteeseen ja 7:00 taas aloittaa. Tämä on taas niinku uusi mahdollisuus, että siinä voi olla, että matkailu toipuu sitten erinäköiseksi. Lomamatkailu on sitten taas semmoinen, että sitä lomakaipuuta, niin sitä ei oikein sitten etänä voi hoitaa, että pakko lähteä reissuun kokemaan niitä juttuja sitten maailmalle, jos sitä haluaa. Hirveän vaikea nähdä kuitenkin. Mä veikkaan, että ala toipuu, mutta siinä voi mennä 2 vuotta, niin kuin että toivotaan sille 2019 tasolle. Mutta sä uskot, että kuitenkin toivotaan sille tasolle? Kyllä mä uskon, että se tavallaan yksi myöskin hyvä aspekti oli yhdeltä kollegalta, että kun matkailu ja ilmailu ja lentäminen on ollut meille ainakin länsimaissa, niin tosi itsestäänselvyys, että lähdetään lomalle ja ei sitä tarvitse hirveästi miettiä, on halpalentoyhtiöitä ja on eri kohteita ja kaikkea. Se on ollut niin itsestäänselvyys ja nyt kun sitä ei enää ole ollut, ei saa lähteä, ei voi lähteä, ei ole niitä, vaikka haluaisi lähteä, niin ei saa ja vaikka saisikin, niin ei ole niitä lentoja, ei yksinkertaisesti ole sitä tarjontaa. Niin miten sitten ihmiset reagoi, kun yhtäkkiä se on se taas mahdollista, tuleeko semmoinen alkuryntäys, että nyt taas pääsee, niin lähdetään sitten. Tosi vaikea sanoa. Vähän samanlainen reaktio, kun aikanaan Itä- ja Länsi-Saksa yhdistyi, niin itä-saksalaiset ei ollut banaaneja nähnyt kaupassa. Ja sitten kun niitä tuli banaaneja kauppaan, ne ostettiin kaikki tyhjäksi, vaikka ei ole mitään tarvetta tai en syö 5 kiloa banaaneja. Niin sitten länsisaksalaiset sanoivat, että ihan rauhassa, että niitä tulee huomenna lisää, ettei tarvi ahmia, mutta siinä tulee se reaktio, että nyt on tarjolla. Vähän sama kuin keväällä oli niiden vessapaperirullien kanssa, että nyt niitä on pakko ottaa, koska ei tiedetä, mitä tapahtuu seuraavaksi. Niin se on tosi mielenkiintoista nähdä, mutta kyllä mä nyt veikkaan, että se ala toipuu. No jos se toipuu, niin millä hinnalla tavallaan me nyt, se on varmaan aika vissi, että se halpa lentäminen, mitä me ollaan opittu rakastamaan ja tuntemaan nyt vuosien saatossa, on varmaan kuollutta ja historiaa. Eli sä et 30 lennä enää Espanja tyyliin Norvegianilla tai jollain vastaavalla. Ne varmasti kuolee Norvegian aika isossa pulassa ja moni muukin on sitten jopa vähän kalliimpikin, on niinku pistänyt pillit pussiin. Miten sä näet, että miten toi hinnoittelupolitiikka voi tulla esimerkiksi muuttumaan tässä tulevaisuudessa lentämisen suhteen? Kuinka paljon se kallistuu? Kyllä se kallistuu varmaan niin kuin aluksi, veikkaisin näin, mutta edelleenkin siinä on niin kuin semmoisia asioita, mitkä välttämättä niin kuin ei poista sitä hintapainetta sitten lentoyhtiöiden välisestä kilpailusta, että ne kaikki lentokoneet on edelleen olemassa, niitä ei ole poistettu mihinkään, plus että on paljon, hyvin paljon työttömiä lentäjiä ja muita ilmailuammattilaisia. Enemmänkin mä oon huolissaan siitä, että miten niin kun lentäjien ja matkustamohenkilökunnan työehdoille käy, koska nyt on niin kun kymmeniä tuhansia työttömiä lentäjiä, niin sitten joku voi perustaa firman X, tarjoaa 30 lentoja, katsoa miten se tuottaa, mutta ne työehdot, minkälaisia ne niin kun on, niin mä oon ehkä enemmän siitä niin kun huolissani, että onko esimerkiksi mun järkevä niin kun jatkaa lentäjän uraani niin kuin ehdoin tahdoin, vai onko järkevämpää tehdä sitten jotain ihan muuta, jos työehdot ei ole enää semmoiset ja palkka ei ole enää semmoiset, mitä tästä mun mielestä pitäisi maksaa. Mutta sitten, että onko se niin kuin halvan lentäminen aika ohi, niin mä uskon, että se on niin kuin vaikea sanoa kuinka pitkään, mutta vuosi pari ehkä, niin voi olla, että ei enää niin kuin todellakaan 30 lennetä mihinkään. Sitten taas markkina toipuu, tulee kilpailijoita, tulee joku uuden liikeidealla ja alkaa luomaan sitä painetta. Ryanair ilmoitti toissapäivänä, että he tilasivat Boeingilta 75 uutta matkustajakonetta tämmöisenä aikana. He päättivät, että he ostaa nyt suoraan niitä 737 MAX-koneita, minkä lentokielto on nyt päättynyt Yhdysvalloissa, niin he tilasivat saman tien 75 kappaletta. Heidän laivasto kasvaa 210, vai eikö sen tilauksen koko, 737 uuden tilauksen koko kasvaa 210. Eli on siellä alalla semmoisia operaattoreita ja ihmisiä, jotka niinku uskoo siihen. Ja Ryanair suurimpana halppiksena Euroopassa, niin se lyö todella kovaa hintapainetta sinne niinku perinteisille yhtiöille, että saa nähdä, miten käy. Niin, no näin mä oon ymmärtänyt, että Ryanair vielä lentelee nyt yllättävän paljon. Ne on lentänyt koko ajan. Tuolla Keski-Euroopassa lennetään
noin 40% siitä vuoden takaisesta liikenteestä, kun täällä Suomessa se on 10%. Finnair mun mielestä eilen ilmoitti, että marraskuun matkustajamäärä oli 92,2% vähemmän kuin vuotta aikaisemmin. Mutta Keski-Euroopassa lennetään ihan eri tavalla kuin täällä Pohjolassa. Miskähän siellä ollaan tolleen? Musta tuntuu jotenkin, että me täällä suomalaiset niin uskotaan aina niin tarkkaan kaikki käskyjä ja kehotuksia, että ollaanko me vaan niin kilttejä ja lainkuuliaisia? Niin, ja siinä on ehkä se, että me ollaan niin kuin kansakuntana ehkä tämmöisenä, niin kuin sanoit, niin kilttejä lainkuuliaisia. Ja sitten Euroopassa on ehkä nähty se, että se, tai ollaan otettu selkeästi se kanta, että se talous saa isompaa merkitystä kuin sitten tämä niin kuin kansanterveys, että ollaan pidetty löyhempiä rajoituksia. Toki sitten siellä oli myös keväällä ja nyt syksyllä on tullut myös huomattavasti tiukempia rajoituksia kuin mitä Suomessa missään vaiheessa, että Espanjassa ulkona liikkumiskieltoa ja kaupassa ei saa olla kuin 3 ihmistä kerrallaan ja siellä on vartijat katsomassa, että kun kauppaa menee tai kaupassa tulee yksi ulos, niin sitten saa mennä seuraava sisälle. Mutta kun ne kansantaloudet on myöskin niin, kuin niin valtavan suuria verrattuna sit Suomeen, että joku Saksakin 82 miljoonalla ihmisellä versus täällä 5,5, niin siellä on pakko. Sitten siellä on myöskin sitä kysyntää ja tarvetta ja tavaran pitää liikkua, niin siellä on otettu sitten tuommoinen suhtautuminen, että sitä lentoliikennettä ei ole silleen niin kuin rangaistu niillä rajoituksilla niin rajusti kuin sitten täällä Suomessa. Nyt vielä pikku palaaminen siihen aikaan, kun kaikki oli vielä normaalia, se lensit jatkuvasti. Mä aina mietin, kun mä näen vanhoja elokuvia ja ylipäätään lentomatkustamista pidettiin aikoinaan tosi isossa arvosta sille, että kun se oli niin vähän niin kuin aatelisten juttu, se oli tosi kallista lentää siellä 10 vuosia sitten ja se oli vähän semmoinen, se oli niin kuin eventti, sinne mentiin hienot vaatteet päällä sinne reissuun ja se oli semmoinen niin kuin upea glamour-tilaisuus oikein, niin kuin siihen ei ollut kaikilla pääsyä. Nyt sitten taas tälleen 2000-luvulla ollaan menty tosiaan siihen, että se on ihan yhtä normalisoitua ja yhtä edullista kuin vaikka bussilla matkustaminen tai muuta, että sinne mennään pieruverkkareissa ja se on vaan semmoinen, että nyt mennään paikasta A paikkaan B, se ei ole enää tollaista. Miten sä näit sen itse, kun sä olit lentäjänä, että oliko siitä hommasta glamour kaukana tai mietit sä ikinä tuommoista, vai oliko se sulle ihan vaan basic day at the office ja et sä miettinyt tuommoisia? No siinä on niin kuin, sanotaan, että 10 vuoden aikana, mitä itse on lentänyt, niin on huomannut semmoisen myöskin, että tämä suuntaus, mitä säkin mainitsit, niin on edelleen jatkunut, että yhä vähemmän siinä ammatissa on sitä glamouria, että se on oikeasti aika kovaa työtä myöskin niin kuin lentäjäkin näkökulmasta, että ollaan paljon poissa kotoa ja lennetään pitkiä päiviä ja se 130 yötä hotellissa, kun tempasee sen 7-8 vuotta peräkkäin, niin sekin alkaa riittämään jossakin vaiheessa. Että tietyllä tavalla semmoinen glamour on niin kuin karsiutunut pois. Onko se hyvä vai huono asia? Se nyt on kuullut tähän muutokseen, mutta semmoista se niin kuin on. Kyllä sitä vielä jonkun verran jäljellä onneksi, ja se niin kuin on semmoinen ehdoton plussa tietysti niin kuin ammatissa, mutta pieni sääli se ehkä vähän on, että siitä on tullut semmoinen vähän arkipäiväistynyt kuitenkin. Ennen kuin me lähdetään käsittelemään sun nykyaikaa ja sitä, mitä tämän kaiken jälkeen tapahtui, mikä oli sun mielestä, tai mikä on sun mielestä ollut tähän mennessä lentäjän uralla parasta? Parasta? No oikeastaan on se, että on päässyt niin kuin siihen ammattiin, mistä on niin kuin haaveillut, että silloin kun mä heräsin 2002 tähän juttuun, niin 4 vuotta myöhemmin mä pääsin sitten lentokouluun ja aloitin lentokoulutuksen. Ja sitten siitä, kun koulu alkoi, niin meni 4 vuotta, että työtä alkoi, että se on ollut niin kuin siitä aha-elämyksestä, että mäkin haluan tehdä ja toivon pääsevän, niin 8 vuotta meni siihen, että oli oikeasti matkustajat kyydissä selän takana. Että se ei ole niin kuin semmoinen, itsellä ollut semmoinen lyhyt prosessi, niin ehkä se unelman täyttyminen tietyllä tapaa. Ja sitten nämä kaikki kokemukset niin ilmassa niin, ja ne kaikki maisemat ja luonnonilmiöt, niin ne on ehkä semmoinen niin kuin se kaikista isoin positiivinen juttu, mistä on niin kuin jäänyt tosi hyviä fiiliksiä. Että harmaa marraskuu, niin menee töihin, niin startista ei mene montaa minuuttia, niin aurinko paistaa kuitenkin. Niin se on niin kuin semmoinen, mikä vaikuttaa positiivisesti mielialaan. Ja yksi semmoinen yksittäinen juttu, mikä on jäänyt mieleen, niin me lennettiin Müncheniin syksyllä, olikohan se 2013 tai 2014 tai loppukesästä, niin tultiin laskuun Müncheniin, lennettiin Romaniasta muistaakseni, mutta suunta oli nokkali länteen, eli tultiin laskuun, niin me nähtiin auringon lasku ja se oli upea.
ja oli lyhyt puolen tunnin kääntö, eli matkustajat ulos, seuraavat sisään ja lähdettiin Ranskaan, eli uudestaan länteenpäin, niin siinä aikana, kun oltiin maassa, niin aurinko oli laskenut ja lentokentän valot sytty päälle. Me tehtiin lentolähtö länteenpäin ja noustiin sinne 10 kilsaan, niin me nähtiin uudestaan aurinko ja sen reittilentovaiheen aikana nähtiin toinen auringonlasku niin kuin 2 tunnin sisään, niin se on jäänyt itselle mieleen, että se oli todella upea, että sen saman illan aikana parin tunnin sisään niin 2 auringonlaskua peräkkäin, niin sitä ei niin kuin missään muussa ammatissa pääse näkemään, se oli aivan huikeeta. No se on totta, tota ei kyllä missään pääse näkemään, ellei lennä avaruuteen. Ellei, niin. Voisitko lähteä avaruuteen ikinä lentämään? Kyllä mä haluaisin kokeilla, olisi se painottomuus, olisi kyllä makea kokeilla. Onko siinä lentäjän koulutuksessa, siinä on varmaan kaikki semmoisia simulaattoreita, niin eikö siellä ole jotain crash landingeja, eli niin kuin kaikki mahdolliset onnettomuustilanteet käydään läpi? Joo, siis koulutus itsessään on tosi vaativaa ja simulaattoreilla on iso osa siinä koulutuksessa, että suurin piirtein 1/3 omasta koulutuksesta meni niin kuin simulaattorissa ja siellä pystytään treenaamaan sitten semmoisia asioita, mitä sitä oikealla koneella ei tietenkään voi tehdä. Ja sitten yhdet on tämmöiset onnettomuustilanteet, että yksi on hyvä esimerkki, että ollaan tulossa laskuun normaalisti ja kaikki on ihan normaalia, mutta todellisuudessa siinä simussa niin selän takana istuva kouluttaja on sitten tehnyt sinne laskutelinen häiriö, että se laskuteline pettää siinä laskussa. Sitten tulee alas ja sitten se itse se simulaattori, se mökki on hydrauliikka jalkojen päälle, niin se kippaa pikkusen ja sitten on niin kuin, että mitä ihmettä tähän tapahtuu, että siinä oikeasti yllättyy, että jaahas. Ja sitten aletaan niin kuin miettimään ja katsotaan, yritetään analysoida ja sitten se simulaattorissa itsessään, niin siellä on niin kuin tämmöiset teatterisavugeneraattorit, että sieltä alkaa tulee sitten savua ja laitetaan maskia päähän ja loppupeleissä sammutetaan tulipalo tai moottoreita sammutellaan ja tehdään evakuointia ja näin. Että siellä myös treenataan tuommoisia tilanteita, että ne on hyvin lähellä sitä autenttista, mitä nyt voi oikeasti tehdä, että ainut, mitä sitten siellä ei ole, niin yksi lennonopettaja aikanaan lentokoulussa sanoi, että onneksi lennetään vielä oikealla koneella, koska siellä on kuitenkin se kuolemanvaarakin olemassa, mitä simulaattorissa ei ole. Että oikealla koneella on se, että jos siinä oikeasti töpeksii sen homma eikä osaa, niin kyllä se sieltä alas tulee. Että sen takia myöskin on tosi tärkeää osata lentää ja harjoitella tuommoisia, niin kuin, ei onnettomuuksia, mutta semmoisia vähän vaativampia lentoliikkeitä niin oikealla koneella, koska ne pitää sitten oikeassa koneessa handlata ja simussa ne on, se on simu kuitenkin. Onko sinullekin käynyt mitään tuommoista vaarallista tilannetta tai oletko ollut osana sellaista? Ei. Et, se on aika hyvin on sanottu joskus, että me käytetään 97% siitä harjoittelusta niin, niiden hätätilanteiden ja erikoistilanteiden niin kuin treenaamiseen ja 3% ajasta, sit simuajasta, niin harjoitellaan sitä normaalia operointia. Ja sitten se on niin kuin oikeassa elämässä just toisinpäin, että 97% on sitä tavallista ajelua ja ei tapahdu mitään ihmeellistä ja 3% ajasta, niin sieltä tulee jotain ja nekin on niin kuin äärimmäisen niin kuin pieniä juttuja, että tämä on joku 4000 lentoa lentänyt urani aikana, matkustajalentoja suurin piirtein, niin kertaakaan ei ole tarvinnut takaisin kääntyä esimerkiksi teknisen vian takia niin kuin lähtökentälle. Ja olisikohan 3 tai 4 lentoa peruttu alun perin jonkun teknisen häiriön takia, ettei ole lähdetty ollenkaan liikkeelle. Että ne on äärimmäisen harvinaisia. Ja ylösveto ehkä se kaikista niin kuin säväyttävin, mitä omalla uralla on tapahtunut. Ja sekin on niin kuin meille normaali juttu, mutta matkustajalle tietenkin, kun se tulee yllätyksenä, niin sitten ihmetellään, että mikä se on. Ja osa varmasti säikähtääkin, mutta se on niin kuin, että ylösveto on ehkä se kaikista säväyttävin ollut omalla uralla. Eli tässä nyt tämä vielä vakuutuksena kaikille niille, jotka nyt murehtii tätä lentämistä, että jos joskus sinne lentokoneen kyytiin mennään, niin se on todella turvallinen matkustusmuoto. Joo, on. Siis me laskettiin, tästä on jo aika, mä oon suurin piirtein kaikista tarkimmat jutut unohtanut, mutta se oli, kun mä lensin siis 600 lentoa vuodessa suurin piirtein, niin se oli, me laskettiin yhden kaverin kanssa, että se on 600 lentoa joka vuosi, se oli joku 80 vuotta, mitä piti lentää tuolla tahdilla, niin sitten se todennäköisyys on semmoinen, että voisi joutua
lentoonnettomuuteen. Jotain tuommoista se niin kuin oli, että se on niin kuin munkin työssä, niin se on niin kuin vaikka näin paljon lentää, että joutuu johonkin tämmöiseen tilanteeseen, niin se on todella, todella pieni se todennäköisyys. Sä et koskaan pelännyt koneen kyytiin nousemista? Ei. En. Että ainut on, että on jännittänyt joskus uran alussa, kun oli perämies ja oli silleen, että no mitenköhän tämä nyt menee, kun ensimmäisen kerran joutui johonkin ukkosen takia niin odotuskuvioon. Ja oli silleen, että siellä on paljon muitakin koneita, jotka odottaa. Ja siinä ei ollut siis tapahtunut mitään niin kuin sen ihmeempää, että kohteessa oli ukkonen ja se meni se kohde kiinni, että sinne ei päästy. Ja sitten me alettiin vaan, kun me oltiin jossain 150 kilometrin päässä, niin pyöri ympyrää. Ja sitten kun se tulee ekaa kertaa ja on perämies ja on lentänyt puoli vuotta, niin sitten tuli vähän semmoinen jännitys, että mitenköhän tämä nyt, niin kuin, mitenköhän tässä tapahtuu seuraavaksi. No me ajettiin 20 minuuttia sitä odotuskuviota ja me oli tiedossa, että tämmöinen niin kuin säätila on kehittymässä, niin me oli poltsikkaa tarpeeksi. Ja ei siinä ole kokenut kippari vieressä, niin sanoi, että no tehdäänkö tälle, että meillä on puoli tuntia, voidaan ajella ympyrää, jos siihen mennessä ei ole niin kuin saatu lupaa jatkaa matkaa kohti kohdetta, niin me mennään varakentälle. Ei se sen ihmeempää ole, mutta se oli, kun se tuli ekan kerran, niin oli vähän niin kuin perhosia vatsassa, että mitenköhän tämä nyt, niin kuin, että mikä tässä on nyt tämä seuraava. Mutta sitten ei, se oli niin kuin täysin mitään tämän sanomaton sitten tapahtuman jälkikäteen, että ei sitä niin kuin ole kaverille mitään kerrottavaa. 20 minuuttia pyörittiin ja mentiin sitten kohteeseen laskuun vähän myöhässä. Näin se vaan menee. Minä ja kaikki muut, jotka istutaan siellä takana, niin aina mietitään ihan liikaa kaikkia pikku ilmakuoppia ja muita terähdyksiä ja kummallisia ääniä. Ja pitää vaan niin kuin luottaa siihen, että kaikki on hallussa. Joo, kyllä se, ja se on ihan normaalia, kun matkustajat ja sitten osittain kabiini ei tiedä, että missä mennään ja ohjaajat siellä keulalla tekee töitä ja tekee ratkaisuja ja sitten niin kuin päätöksiä, että okei, mikä on nyt meillä se aikamäärä ja tuollaisissakin odotuskuviotilanteessa, niin siinä me lasketaan, että mikä on se, mikä kellonaika on se, että milloin meidän pitää tehdä päätös siitä, että voidaanko me vielä odottaa vai jatketaanko me matkaa sitten varakentälle. Ja me seurataan koko ajan varakentasäätä ja kaikkea, mutta sitten kun siellä toisessa, oven toisella puolella, niin joudutaan vaan istumaan ja odottamaan, niin totta kai se käy, odottava aika käy pitkäksi, ja sitten on vähän niin kuin, että no mitähän tässä nyt seuraavaksi ja kaikkea, niin onhan se hirveän luonnollista, että se voi alkaa jännittämään ja sitten ihmetyttää, että mitä ihmettä tapahtuu. Tapio, mikä on paras kohde matkusta maailmassa? Maailmassa? No mä oon itse tykästynyt Australiaan, mä oon siellä pari kertaa käynyt lomalla, niin siitä mä oon tykännyt tosi paljon, varsinkin ne ihmiset siellä on niin kuin todella, todella mukavia, oon tykännyt tosi paljon. Sitten Italiasta tykkään myöskin, että se on työmatka kohteena niin ollut tähän mennessä paras, että siellä löytyy niin kuin layoverilla sitä kulttuuria, mutta myöskin ne lentokentät, minne lennetään, niin ne on aika hienoja semmoisia niin kuin johtuen siitä yleisestä maastosta ja vuoristosta ja merestä ja kaikesta, niin antaa semmoisen kivan niin kuin säväyksen, että on aina tykännyt lentää Italiaan. Okei, eli Australiaan siis, sitten kun joskus pääsee? Sitten kun joskus pääsee, suosittelen ehdottomasti, sitten kun hekin alkavat avaamaan rajoja. Siellä on mielenkiintoista, Qantas on ilmoittanut, heidän pääjohtaja ilmoitti, olisiko ollut viikko sitten, että he aikovat jatkossa sitten, kun alkavat lentämään muuallekin kuin Australian sisällä, niin he vaatii kaikilta matkustajilta koronarokotuksen. Se pitää todistaa, jos haluaa Qantasin kyytiin päästä. Se voi olla semmoinen juttu, että siihen kannattaa varautua tulevaisuudessa. Lufthansa sitten taisi ilmoittaa pari päivää myöhemmin, että he ei aio tähän lähteä, että he ei aio vaatia matkustajilta rokotustodistusta tai todistetta, että on koronavirukseen saatu rokote, mutta toikin on semmoinen juttu, mikä varmaan niin kuin tulevaisuus näyttää, että mitkä eri maat lähtee minkäkin näköiseen niin kuin linjaukseen. Siinä varmaan seurataan myös tosi paljon sitä, että mitä ihmiset on mieltä siitä rokotteesta. Että juurikin näin. Juurikin näin. Saa nähdä. Tässä vaiheessa tosi aikaista vielä miettiä sitä, mutta kyllä. Meinaatko sä ottaa sellaisen rokotteen, jos semmoinen tilaisuus tulee? No mä otan sitten, kun se niin kuin itselle tulee tarjolle, että nyt tietty riskiryhmät ensin ja tämmöisenä perusterveenä 3-7, niin tässä ei ole niin kuin silleen hätää niin kuin saada sitä rokotetta, että on paljon tärkeämpää, että sen saa muut, joille se on niin kuin paljon niin kuin tärkeämpi. Mutta sitten, että mun mielestäni jokainen tekee omat ratkaisut, mutta sitten, että se on
laumasuojan kannalta ja niin päin pois, niin se periaate, että rokote toimii ylipäätänsä, niin kyllä se niin kuin valtaosa väestöstä pitää se ottaa. Mutta se on sitten tuossa keväämällä kesällä, milloin se osuu omalle kohdalle. Todennäköisesti myöskin se, että jos siviili-ihmisenä on tuota mieltä, mutta hyvin todennäköisesti myös, jos lentäjä ammatissa haluaa niin kuin toimia jatkossa, niin se on niin kuin todennäköisesti niin kuin edellytys myöskin, veikkaan näin. Niin, jos haluat toimia vielä lentäjänä, onkin sitten mun kysymys seuraavaksi just, että nyt kun sulta lähti lentäjähommat alta pois, niin jos sä voit palata siihen, niin aiotko palata? Kyllä mä aion palata ehdottomasti. Se on niin kuin ammatti, mikä on antanut mulle tosi paljon ja on vielä paljon niin kuin opittavaa, et ehdottomasti. Mutta siinä on se, mitä aikaisemmin sanoin, että ihan niin kuin hinnalla millä hyvänsä niin en lähde lentämään. Että jos työpaikka sijaitsee kaukana kotoa ja palkka ja työehdot ei ole semmoiset, että se kannattaa, niin en mä nyt sitten lähde. Että mä oon onnekseni päässyt 10 vuotta tätä alaa kokemaan ja lentämään, mutta se ei ole niin kuin niin henkeen ja vereen mun juttu, että mä oon valmis niin kuin esimerkiksi tekemään sitä, että mä muutan niin kuin ihan niin kuin minimipalkalla toiselle puolelle maapalloa vaan sen takia, että pääsee lentämään. Että kyllä se pitää olla semmoinen, että se on niin kuin houkuttelevaa. Ja jos semmoista ei tule, niin sitä ei tule. Vaan maailmassa on kuitenkin paljon hienoja asioita, mitä pystyy tekemään. Niin, tällä fiiliksellä mä itse olen. Okei, no mutta se on ilo kuulla. Moni suomalainen on varmasti, jotka sun videot on katsonut, on aina miettinyt, että pääsiköhän ne sun lentämän koneen kyytiin, kun olet ollut reississä. Että on varmasti tullut tyyppejä moikkaamaan sua sitten siinä, kun ovet on auki siinä, kun ollaan laskeuduttu. Joo, kyllä silloin tällä aina joku moikkaa ja se on tosi, tosi kiva juttu ja tykkään siitä. Ja kyllä mä nyt itse uskon, että jossakin vaiheessa vielä niin kuin ennen pitkään, niin, lennän taas. Ja kyllä noita työpaikkoja ihan varmasti alkaa pikkuhiljaa aukeamaan myöskin, kun kevät menee vähän pidemmälle. Et ole miettinyt ostamassa omaa konetta? Ei löydy sen verran rahaa, että voisi siihen lähteä. Se on niin kallis leikki, että siinä ei ole niin kuin, siinä on veneily on pientä verrattuna siihen, että aletaan omistamaan omaa lentokonetta tai vuokraamaan semmoista. Että se on sitten niin kuin muitten hommaa se. Yes. Mä bongasin susta artikkelin, sä olit Helsingin Sanomissa muistaakseni, ja siellä ihmettelin, että onpas tuttu naama, ja siellä oli Tapio on the Move vaihtamassa auton renkaita. Mikä se juttu tää on? Missä me nyt mennään? Joo, siis mä olin tuossa 5 viikkoa, niin talvirengassesongissa, niin renkaita siirtelin varastoon, kesärenkaita varastoon ja talvirenkaita varastosta sitten niin kuin valmiiksi. Ja se oli oikeasti tosi hyvä juttu. Mä tykkäsin siitä, että se sopii niin kuin niin ajankohdallisesti, mutta myöskin niin kuin elämän varrellekin niin just sopiva juttu, koska mä oon tosissaan 10 vuotta lentänyt, 10 vuotta istumaduunia tehnyt, niin tuommoinen niin kuin fyysinen lyhyt sesonkityö niin oli niin kuin oikeastaan niin kuin niin täydellinen kuin olla ja voi, että tehdä tuommoista fyysistä työtä, se laittaa vähän kroppaa likoon, niin mä tykkäsin siitä paljon ja just se, että se antoi mulle myöskin niin kuin, tavallaan mä oon semmoinen ihminen, että kun mä teen jotain fyysistä, voin käydä vaikka lenkillä, juoksen tai kävelen tai jotain, niin mun samaan aikaan aivot raksuttaa ja tulee ideoita ja kaikkea, niin siellä renkaan pyörityshommassa tuli paljon niin kuin hyviä idiksiä tulevaisuutta varten, mitä nyt on alettu sitten tekemään ja se oli hyvä juttu. Kiva kuulla. Kerrankin joku tubettaja meni jumakata oikeisiin töihin. Niin, joo, siitä muutama on tästä mullekin kommentoinut, että menit oikeisiin töihin ja niin päin pois. Tekisi varmaan hyvää kaikille meille tubettajille käydä jumakata vähän rengassesongissa. Juuri näin. sä pyörittelet myös sun omaa yritystoimintaa tässä sivussa. Kerro vähän siitä vielä. Myy nyt itsesi meille ja kaikille niille, jotka kaipaa sun palveluita. Kyllä. Eli 3 vuotta sitten perustin yrityksen ja keskityin vaikuttajamarkkinointiin, mikä nyt YouTube-puolella ei ole mikään harvinaisuus. Mutta nyt sitten, mitä mä tällä hetkellä teen, niin mä tarjoan yksityisille ihmisille ja yrityksille niin videoesiintymisvalmennusta. Et kaikki tietää tämän digiloikan, missä me nyt ollaan ja etänä tehdään hommia. Niin tubetuksen kautta mulla on tullut tämä
hyvä kokemus ja näkemys esiintymisen kameralla, ja mä haluan sitten tätä tietotaitoa sitten jakaa ihmisille, jotka apua sitten kaipaa. Ja itse asiassa aika hyvin on lähtenyt käyntiin, että kyselyitä on tullut aika tasaisesti, ja on selkeästi on kysyntää tälle, että nyt kun joudutaan tekemään erinäköisiä sopimuksia, työhaastatteluja netin välityksellä etänä, niin siihen löytyy kysyntää. Musta on hienoa, että sä oot pystynyt hyödyntämään kääntää tätä tavallaan myös omaksi eduksesi tämän tilanteen. Tosi, tosi haastavaa. Tosi monilla varmasti sun tilanteessa just lähtee se periaatteessa ainoa leipä sieltä alta pois, kun on, no, se tiedetään, että ilmailu tulee kärsimään pitkäksi aikaa ja näin. Niin monille, moni varmasti jäisi vaan laakereilleen makoilleen, mutta se on mun mielestä hienoa, että sä oot niinku lähtenyt toteuttaa sitten jotain uutta siihen ja lähdet tekemään niitä jumakalta oikeata töitä kädet paskassa siellä ja nyt vielä teet tämmöistä näin, niin ihan mahtava juttu. Kiitos, kiitos. Mä oon aina ollut semmoinen ihminen, että mä haluan itse tehdä jotain. Että tavallaan se, että odottaa, että vaikka tämä korona hellittää jossakin vaiheessa ja oon kotona ja ansiosidonnaisella ja pyörittelen peukaloita, niin tekee varmasti hyvää joksikin aikaa. Mutta sitten mulla on kuitenkin semmoinen, että mä haluan tehdä jotakin ja olla tavallaan pitää itteni aktiivisena. Ja nyt on ollut sitten, mä oon nähnyt tämän tämmöisenä mahdollisuutena, että kun ei tarvitse lentää, mä voin olla enemmän kotona, viettää aikaa perheen kanssa ja nyt sitten laittaa enemmän paukkuja niin kuin tämmöiseen yritystoimintaan, joka on sitten niin kuin pitkässä juoksussa tässä elämässä, niin voi sitten joskus 20-30 vuoden päästä niin kuin miettiä, että niin, että silloin toimittiin yrittäjänä ja saanut kokemus siitä, minkälaista se yrittäjän arki on. Ja mä näen tässä niin kuin aika paljon mahdollisuuksia tässä jutussa. Et uskon vielä edelleen vahvasti, että mä jonakin päivänä lennän vielä ja mulla on työuraa vielä lentäjänä jäljellä semmoinen 25 vuotta ennen kuin nykylainsäädännöllä se pitää lopettaa, niin kyllä siinä ehtii ihan tarpeeksi istua tuolla ohjaamossa, että nyt tehdään tätä sitten. Onko mitään muita suurempia pläänejä nyt, sanotaanko seuraavalle vaikka vuodelle? No eipä oikeastaan, että isoin muutos mitä tässä oli, niin vuoden verran odottelin nykyistä asuntoa, että se valmistui, niin se oli semmoinen niin kuin prosessin loppu, että pääsi muuttamaan, niin se oli niin kuin yksi tämmöinen niin kuin etappi. Niin nyt oikeastaan se, että tehdään tätä yrittäjähommaa ja keskitytään niin kuin siihen, että ensi kesä on tulossa, niin sitten odottelee jo, että pääsee vesille ja veneilemään vapaa-ajalla, mutta se on niin kuin oikeastaan tässä nyt se seuraava, että katsotaan mitä tapahtuu ilmailun puolesta, mutta se tulee, siihen ei voi vaikuttaa. Pidetään kaikki kelpuutukset voimassa, mutta nyt keskitytään sitten tämmöiseen niin kuin Helsingissä ja kotona olemiseen ja vähempään matkustamiseen, mihin on itse tottunut. Mitä sä Tapio toivot joululahjaksi? Joululahjaksi. Hyvä kysymys, tosi hyvä kysymys. Tätä ei selvästi ole kysytty sulta tarpeeksi, sen oikein miettimään. Joo, ei, mä joudun oikeasti ihan miettimään. ei ole mitään siis niin kuin semmoista akuuttia, niin kuin, että on pakko saada yhtään mitään. Ehkä mä toivon vaan semmoista, niin kuin, sanotaanko näin, että mä toivon niin kuin semmoista positiivista tulevaisuutta vaan niin kuin geneerisesti. Se olisi ehkä semmoinen, niin kuin, että ehkä se toi rokote nyt antaa, mutta kun on nähnyt siis niin kuin tuttavapiirissä ja ystäväpiirissä, että kuinka vaikeaa ihmisillä on, koska työt on mennyt, niin se on ehkä semmoinen, niin kuin kun itsellä mulla ei ole niin kuin tavallaan tarvetta mihinkään sinänsä. Joulukuusi on hyvä. Sen kun saa hommattua, niin sitten on kaikki valmista. Se tekee joulun. Se tekee joulun, joo. Mutta niin joululahjaksi niin kyllä voisi niin ehkä sitten tälleen niin vähän semmoista jotakin positiivista valoa niin isosti niin kaikille, niin se olisi hyvä. Kun se vaikuttaa niin kaikkeen tunnelmaan, mitä on huomannut, kun juttelee ystävien kanssa ja valtaosa mun kavereista on ilmailualalla, niin siellä ei ne mielialat on hirveän korkealla geneerisesti, niin sen huomaa kyllä. Se on hyvä toive, maailman rauhaa ja rakkautta. Ja joo, se on vähän ehkä, niin se on ehkä vähän tämmöinen niin kuin leime, kun kaikki sitä tälleen sanoo, mutta kun se on oikeasti, sen on huomannut, lähipiirissä ystävien kanssa, että tällä niin kuin, kun työ lähtee ja ei ole sitä niin kuin välttämättä
toista niin kuin semmoista juttua tai näin, ja elämäntilanteet erilaisia, niin se ja sitten kun tämä kestää, niin sen huomaa, että, niin kuin, että ei ole niin kuin kaikilla, niin kuin, ei ole hirveän helppoa. Mites kun sä mainitsit ne sun kollegat ja ystävät, niin onko siellä jotain tyyppejä, jotka on palannut lentohommiin, jolta lähti ne hommat alta? Siis muutamia joo, mutta siis hyvin niin kuin pieni murto-osa, mutta muutamille on käynyt silleen tuuri, että on niin kuin päässyt töihin takaisin, mutta, ja on hirveän iloinen heidän puolestaan, mutta siis valitettavan pieni osa tietty että, mutta muutamia kuitenkin. Ja se antaa hirveän paljon toivoa myöskin niin kuin meille kaikille muille, jotka niin kuin odottaa ja on lomautettuna. Mites jos sulle tulisi nyt sähköpostiin kutsuja mahdollisuus, niin vaikka tämä tilanne on vähän niin kuin vielä päällä, niin ottaisitko sen vastaan, lähtee lentämään? No joo, jos vähän riippuen, että missä se olisi ja näin, mutta niin kuin oletettavasti, että jos entinen työnantaja, mikä se varsinainen siti, että pysyy vielä pystyssä, tytäryhtiö taettiin konkurssiin, niin he lentää tällä hetkellä, mutta se on hyvin pientä, niin jos sieltä nyt esimerkiksi, se on varmasti se todennäköisinkin paikka, minne ehkä joskus pääsee töihin, niin entiseen työhön, niin totta kai mä lähtisin, mutta sieltäkin kuulee niitä juttuja, että ei se hirveän realistista ole, mutta kyllä tietysti se on se duuni, mihin mä oon niin kuin hirveän paljon tehnyt töitä, niin totta kai sitä haluaa tehdä jatkossakin. All right. Kiitos Tapio. Tosi mielenkiintoista kuulla sult suoraan. Sulla on niin kuin miljoona video sun YouTube-kanavalla, jota mä oon siis katsonut, mutta sitten tulee aina pikkusen lisätietoa jostain. Niistä on tosi kiva vielä niin kuin tässä on kysytty just ne kyssärit, mihin haluaa ne vastaukset heti, ilman että käyttää aikaa siihen, että käy sen koko videokatalogin läpi. Siellä on välillä niitä, kun sä vaan nautiskelet just jostain Firenzen auringosta, sit mä katson ja hajon täällä pakkaseen, niin kyllä siinä vähän tulee sellainen kateus. Ja ihan suoraan sanon vitutuskin, niin nyt on hyvä, että voi tässä kysyä niitä asioita, eikä kailla niitä sieltä lomavlogien keskeltä. Kaikille teille, jotka ette tunne vielä Tapiota, niin käykää ihmeessä kuluttamassa hyvin mielenkiintoista sisältöä. Siellä on muun muassa myös suomalaisista lentokentistä omaa videosarjaa, mikä kertoo paljon uutta ja jännää. Ja ehdottomasti Tapion kotisivulta, yrityksen kotisivulta voi käydä ostamassa vaikka sitä koulutusta. Eiks niin? Esimerkiksi. Kyllä, yes. Juuri näin. Kaikki linkit löytyy tämän podcastin yhteydestä. Suuri kiitos Tapio sulle ja tsemppiä kaikkeen ja iloinen on sen puolesta, että olet lähtenyt tekemään ja olet noin positiivisin mielin, koska toi on niin kuin heti mulla tuli ekana mieleen silloin, kun tämä homma niin kuin hajosi käsi, että sultahan lähtee työt ja aika nopeasti se tulikin sitten ilmi ja silti saat siinä vielä ihan positiivisin mielin, niin se on magea juttu. Kyllä. Kiitos tosi paljon kutsusta. Oli ilo päästä osaksi tätä podcastia, mitä on itsekin tullut seurattua ja tosissaan ei muuta kuin eteenpäin tässä on pyrittävä ja mennään päivä kerrallaan ja olen hirveän innoissani tuosta tosissaan tuosta nykyisestä yritysideasta, että katsotaan mitä se tuo tullessaan. Loistava. Ei muuta kuin ääntä kohti ja oikein hyvää joulua sulle Tapio. Kiitos. Kiitos sulle ja hyvää joulua. Kiitos.